Moro! Mä oon Kaapo. Mä oon päässyt viimeisen viikon ajaksi tutustumaan tuohon takana olevaan Helsingin musiikkitaloon. Ja nyt otan teidät messiin mukaan tutustumaan. Mennään katsomaan. Eli nyt me saavuttiin tänne isoon konserttisaliin, jossa järjestetään musiikkitalon suurimpia tapahtumia. Tähän saliin mahtuu siis melkein 1700 ihmistä, ja tämä sali on suunniteltu siten, että katsojat on sijoiteltu esiintyjien ympärille. Tänne on juuri valmistumassa maailman suurimmat konserttisaliurut, jotka korkataan tuossa ensi vuoden alussa Urku-festivaalilla. Mut hei, mennään katsomaan noita muitakin saleja. Tää paikka, missä me nyt ollaan, on Sonore. Ja tää Sonore on yksi musiikkitalon pienemmistä saleista, joita on yhteensä 5. Black Box, Paavosali, Orgaano, Sonore ja Kameraatta. Ja näillä kaikilla on suunniteltu oma akustiikkansa sitä varten, että näissä jokaisessa voi sitten järjestää erilaisia tapahtumia. Ja näitä muutenkin, kaikkia näitä pienempiä saleja, käytetään tosi monipuolisesti eri tapahtumasta riippuen. Nyt me ollaan saavuttu tänne ykköskerroksen uumeniin, eli tarkkaamoon. Ja vaikka tää tarkkaamo näyttääkin vähän hämärältä mestalta, niin täältä kuitenkin ylläpidetään kaikkea digitaalista, mitä musatalolla voidaan kuvata. Tää siis kuvataan ja miksataan kaikki musatalon striimit ja ohjelmat. Oli mun pieni esittelyvideo ja paras tapa kuitenkin tutustua tähän musiikkitaloon on käydä itse siellä paikan päällä, vaikka jossain konsertissa tai muussa tapahtumassa. Mun viikko oli nyt tässä, joten hei hei!